Ja meidän otsikko on asiakasmaksujen muutosten arviointi mikrosimuloimalla. Timppa ehkä vähän ylimyi meidän esitystä tuossa alussa, sillä me ei nyt esitellä tämän simuloinnin toteutusta, vaan tässä hankkeessa on toteutettu simuloinnin suunnitelma vasta. Minä ja Susanna Mukkila esitellään lyhyesti, että mistä tässä on oikein kyse ja mitä mikrosimulointi on. Eli simulointia tarkoittaa periaatteessa todellisuuden matkimista. Ja mikrosimulointi tarkoittaa sitä, että me matkitaan sitä todellisuutta tämmöiseen yksilötasoiseen aineistoon perustuen. Ja siinä on tiettyjä laskentasääntöjä, mitkä ehkä asiakasmaksujen kohdalla on lainsäädäntöä, joilla kautta sit voidaan testata erilaisia skenaarioita ja sekä arvioida mennyttä lainsäädäntöä. Tätä kautta voidaan esimerkiksi arvioida vaikutuksia julkistalouteen tai tuloeroihin ja niin edelleen. Suomessa on käytössä ennen kaikkea lainsäädännön mikrosimuloinnissa tämmöinen SISU-malli. Se on Tilastokeskuksen ylläpitämä ja VM-rahoittama staattinen mikrosimulointimalli. Staattinen tarkoittaa sitä, että siinä ei ole käyttäytymisvaikutuksia otettu huomioon, eli se simuloi sitä lainsäädäntöä sellaisenaan kuin se on. Ja siinä on pohja-aineiston aika kattava rekisteri, väestöotos. Noin joka seitsemäs suomalainen kuuluu siihen otokseen. Ja se aineisto sisältää siis hyvin kattavat tiedot väestön saamista, tuloista, tulonsiirroista, maksamista veroista ja niin edelleen. Ja sinne on koodattu tällä hetkellä lainsäädäntö hyvin pitkältä ajalta, lähes 30 vuodelta. Ja tiedoksi myös kaikille, että se on avoimesti saatavissa, mutta sen käyttö tosiaan vaatii tämmöisen hyvin kalliin SaaS-ohjelman, että se ehkä vähän rajoittaa sitä saatavuutta. Ja sitä käytetään Tilastokeskuksen etäpalvelujen kautta. No miksi me halutaan laajentaa tätä SISU-mallia asiakasmaksuilla? No ennen kaikkea sen takia, että lainsäädännön suunnittelussa olisi käytetty tarkempaa tietoa. Esimerkiksi pystyttäisiin asiakasmaksujen muutoksia simuloimaan yhdessä muun sosiaaliturvan ja verotuksen muutosten kanssa, jolle me saataisiin tämmöinen kattavampi kuva sitten, miten nämä muutokset vaikuttaa tuloeroihin laajemmalla skaalalla ja myös miten ne vaikuttaa eri väestöryhmiin, esimerkiksi iän, sukupuolen, koulutuksen ja niin edelleen mukaan. Ja lainsäädännön suunnittelun lisäksi tämä työkalu olisi tärkeä myös lainsäädännön vaikutusten jälkikäteisarvioinnissa, jotka on sitten enemmän ei ministeriöiden, vaan yhteiskuntatieteilijöiden hommia. Eli nyt päättyneessä asiakasmaksuhankkeessa luotiin suunnitelma, miten ne viedään sinne SISU-malliin, mutta tuli sen verran esteet, että tietosuojalainsäädännöstä johtuen me emme virallista SISU-mallia tällä hetkellä laajenna, vaan me teemme oman simulointitutkimuksen tällä SISUlla. Joten me ollaan perustettu tutkimus, eli sote-asiakasmaksujen sekä muun sosiaaliturvan lainsäädäntömuutosten vaikutus kotitalouksien toimeentuloon välillä 2010-2018. Ja tässä on meidän keskeiset tutkimuskysymykset, joita me nyt ruvetaan tässä loppukeväästä työstämään. Voidaan tutkia, mikä asiakasmaksulainsäädännön rooli kotitalouksien toimeentuloerojen muutoksissa tänä aikana, ja kuinka paljon asiakasmaksut lisää laskennallista tarvetta toimeentulotuelle, ja miten tämä toimeentulotuen laskennallinen tarve on muuttunut asiakasmaksulainsäädännön muutosten myötä. Ja nyt Susanna kertoo vähän tarkemmin sitten näistä simuloinnin yksityiskohdista. No niin. Niin kuin Jussi sanoi, niin me ei tehdä nyt tällä hetkellä siihen SISU-malliin lisäpalikkaa, mutta me varaudutaan kuitenkin siihen, että meidän tutkimuksen jälkeen tai jossain vaiheessa voidaan viedä nämä asiat, mitä me on nyt mietitty ja rakennettu ja tutkittu, niin että voitaisiin viedä osaksi myös muiden käyttämää mallia. Ja joten me rakennetaan se meidän palikka sellaiseksi, että siinä on kaikki tarvittavat osat ja se vastaa rakenteeltaan sitä, mitä SISU-malli on nykyiselläänkin. Eli siitä tehdään tämmöinen oma lohko, joka liitetään muiden niiden simulointilohkojen. Ja tässä näkyy
sitten, että mitä asioita siellä on ennestään noin tuolla nurkassa oranssilla erotettuna, niin ne on semmoisia, jotka ei ole kaikkien käytössä. Eli siitä ei tule ihan kaikkien käytössä olevaa palikkaa, vaan siihen tullaan aina tarvitsemaan jonkunlainen erityislupa THL:ltä, koska se data on sen luontoista, että se ei, sitä ei ensinnäkään kaikki tarvitse. Mutta sitten tässä me on esitelty, että mitä näitä palveluja me vietäisiin sinne tai viedään nyt tässä tutkimuksessa. Ja nämä on tämmöisiä, jotka on joko julkiselle taloudelle varsin kuormittavia tai sitten yksityisen kotitalouden kannalta, että niihin kuluu paljon rahaa. Eli erikoissairaanhoidon laitoshoito, perusterveyden laitoshoito, sekä lyhyt että pitkäaikainen, erikoissairaanhoidon avokäynnit, perusterveydenhuollon avokäynnit, suun terveydenhuolto ja yli 65-vuotiaiden kotihoito ja samoin näiden iäkkäiden ihmisten palveluasuminen ja tehostettu palveluasuminen ja laitoshoito. Ja näillä on sitten nämä terveyspalvelut, joita tässä tullaan tarkastelemaan, niin on tämmöisiä, jotka on isoja könttiä, että ne muodostaa ison osan näistä terveydenhuollon kustannuksista. Ja tässä puuttuu palveluasuminen, joka on myös varsin, oliko se miljardin luokkaa, mikä siihen menee. Ja kotitalouksien osuus on siitä jotain, mitä se nyt olikaan, 20%. Ja sitten, niin kuin Maria tuossa aikaisemmin sanoi, niin siellä hoitoilmoitusrekisterissä, mihin nämä perustuu, niin siellä on käyntitietoja, siellä on tapahtumatietoja. Siellä ei ole asiakasmaksutietoja. Eli niiden käyntitietojen perusteella täytyy päätellä sitten, että mitä asiakkaat olisi maksanut. Ja sitten me käytetään tässä tosiaan lainsäädäntöä apuna. Me käytetään asiantuntija-apua. Eli Tiina esitteli, että miten nämä avopuolen, sosiaalipuolen maksut muodostuu, että siellä on näitä kaikenlaisia palvelumaksuja, välttämättömiä ateriamaksuja, että siinä palveluasumisessa mennään sitä asiantuntijavoimin eteenpäin näiden kuntien nettisivuillaan ilmoittamien tietojen perusteella sitten viime kädessä. Ja sitten, että voidaan määritellä tulosidonnaiset maksut, me tarvitaan tulotiedot ja tieto kotitalouden jäsenten määrästä. Nämä saadaan sieltä sisumallin pohjadatasta. Ja sitten maksukatot tietenkin huomioidaan. Mutta meidän tutkimus tulee olemaan sikäli erilainen kuin mitä Marian ja Mikon tutkimus oli. Et heillähän oli tavoitteena, että he saavat niinku tästä tilanteesta kuvan. Mutta me halutaan semmoinen, että me voidaan sitten katsoa, että mitäs jos tehtäisiin näin, niin mitä sitten tapahtuu. Eli me tarvitaan semmoinen apparaatti, jonne me voidaan muuttaa asioita. Ja sitä kautta sitten saada näitä tietoja käyttöön. Ja sitten me viedään ne asiakasmaksut sinne sisumalliin. Viedään ne maksimiperiaatteella, lainsäädännön maksimeiden mukaan. Koska, niin kuin Tiina toi esille, niin käytännöt vaihtelee. Erityisesti näiden palveluasumisten suhteen käytännöt vaihtelee jopa kunnan sisällä. Et sairaanhoidon puolella sen tässä samassa kunnassa on samat maksut. Mutta palveluasumisessa ei ole edes kunnan sisällä samat maksut. Ja tämmöistä automaattista, systemaattista tiedonkeruutta vuosittain ei tehdä näistä maksuista. Eli se olisi hyvin työlästä tehdä tämä vuosittain tämä tarkastelu. Ja siinä on se on myös hyvin virhealtista. Ja kaikki kunnathan ei ilmoita näitä asioita, että se pitäisi mennä sitten melkein kuntakohtaisesti soittaa, että hei, mitä teillä maksetaan. Ja siihen ei kyllä resurssit riitä millään. Ja sen lisäksi tässä on vielä tämä tilastoviive. Eli tilastot tulee pari vuotta myöhässä, eli nyt saadaan 2016 data käyttöön. Ja mitä netistä löytyy, jos nyt lähdetään kaivamaan?
Nyt löytyy vuoden 2018 tiedot. Eli nämä pitäisi kerätä pari vuotta niin kuin ennakoivasti. Meillä on sitä terveyskeskusmaksuistahan meillä on tiedot nyt. Ja sitten täältä, eli me mennään nyt siis valtakuntatasolla, me ei mennä kuntatasolla. Ja hoitoilmoitusrekistereissä ei ole tietoja näistä kohtuullistamisista. Eli siihen ei, sitten täytyy vaan katsoa sitten, että mitä, jos datasta näyttää siltä, että rahat ei riitä, että käytettävissä tulot on reilusti pienemmät kuin nämä arvioidut, simuloidut maksut, niin sitten mietitään, että mitä sitten tehdään. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin maksut määritellään asiakasmaksulain maksimien mukaan. Ja nyt sitten niin kuin on mietitty, että mitä tämän jälkeen, niin toiveena olisi, että sen tutkimuksen jälkeen me voitaisiin laajentaa sitä virallista sisumallia. Meillä tulee olemaan nämä lainsäädäntö koodattuna, tämä asiakasmaksulakeihin liittyvä. Ja toivottavasti sitten myös, tai on myös tämä datapohja. Ja sitten me toivotaan, että voitaisiin tehdä jonkinlaista käyttäytymis- ja hintajoustosimulointia. Ja sitten myös tämä olisi tärkeä asia, että saataisiin sinne mukaan nämä lääkekorvaukset ja yksityisten terveydenhuollon korvaukset tai ne omavastuuosuudet. Ja sitten me ladataan aika paljon toiveita tähän maakunta-asiaan, että kun tulee ne muutama maakunta, niin sieltä voitaisiin saada sitten tätä maakuntatasosta tietoa, ainakin maksuista. Se ei nyt ihan ensi vuonna tapahdu, tämä tiedonsaanti, mutta ehkä joskus. Ja samoin tämä uusi asiakasmaksulaki varmasti tulee muuttamaan näitä palveluasumisen laskujen tarkkuutta. Mutta kaiken kaikkiaan, vaikka tässä joudutaan tekemään kaikenlaisia kompromisseja, niin tämä on kuitenkin selvä edistys siihen, että mitä meillä on nyt käytettävissä ja mitä nyt voidaan tehdä. Nyt voidaan simuloida ja tarkastella, että mitä täysin terveillä ihmisille tapahtuu, tai mitä tälle tulonjaolle tapahtuu, kun tehdään jotain muutoksia. Mutta nämä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon asiakasmaksut, ne on tämmöisiä välttämättömiä maksuja. Ne ei ole sellaisia vapaaehtoisia. Niin ne kertoo ehkä enemmän sitten siitä aidosta tilanteesta, sitä miten tulot jakaantuu väestön kesken ja miten köyhyys lisääntyy ja mitkä on ne aidot käytettävissä olevat tulot. Luulen, että tässä oli nämä olemassa.